Terve, minä olen Musti, eli Sami Jauhojärvi, enkä ole vielä hiihtoneuvos, vaikka olinkin 18 vuotta hiihtoammattilainen. Tällä kolmeosaisella videovinkkisarjalla tulen valmentamaan teitä parempaan loppuaikaan Finlandia hiihossa. Aktiivikuntoilijalle perus sauvarinteestä saapi hyvän tehoharjoituksen, ja jos haluaa vielä kehittää voimaa ja hermotusta, joka parantaa sitä hiihtovauhtia, niin sitten kannattaa sauvan loikkia. Se on oikein hyvä harjoitus näin rosputtokauden aikana. Pitempänä loikkasarjana sauvaloikkiminen on äärimmäisen hyvä lajinomainen lihaskestävyysharjoitus. Jos sitä malttaa tehdä kerrankin viikossa, nyt syksyn alkutalven ajan, niin veikkaan, että aika paljon tulee vauhti paranemaan Finlandiassa. Lähiseudulta kannattaa etsiä sopivan jyrkkynen mäki. Ja siinä on hyvä tehdä esimerkiksi nopeusharjoituksena 5-10 kertaa 10 sekuntia maksimaalisella tempolla loikkaa, jossa välipalautus on vähintäänkin 2-3 minuuttia. 10 sekuntisia loikkia varten kannattaa mitata matka, eli vettää lähtöviiva. Ja ensimmäisellä kerralla, kun noin 10 sekuntia tulee täyteen, niin sinne maaliviiva ja loikkia sitä väliä riittävällä palautuksella. Sauvaloikkaharjoituksen on syytä tehdä huolellinen verryttely ja mielellään vielä liikelaajuita aukaiseva lyhyt venyttely ennen kaikkea jaloille, jotta vältytään tyhjiltä vammoilta. Eikä pidä säikähtää, jos ensimmäisten kertojen jälkeen jalat on pari päivää vähän arkana. Se kuuluu asiaan. Siinä on tullut pientä iskua ja lihassupistusta ja se pitäisi mennä parissa päivässä se kipu ohi. Nopeusloikki, eli näihin 10 sekuntisiin, kannattaa lähteä pienellä alkuvauhilla. Tulee ottaa huomioon se, että aina tulee tasa jalkapohjalle alas, jolloin siltä se loikka lähtee terävästi ja sauvan pidät jotakuinkin nyrkissä, jotta se terävyys ei kärsi myöskään sillä liian pitkällä työnnöllä. Jotta vältytään selän tyhjältä kippeytymiseltä, kannattaa ottaa napaa kiinni selkärankaan, eli aktivaatio tänne vattalihaksille, jolloin se pitää tämän lantion stabiilina. Loikkeessa on syytä ponnistaa pohkeella ihan loppuun asti ja venyttää sitä ponnistusta tänne taakse, eli jalka jää tänne taakse ja sieltä lähtee eteenpäin. Sopiva mitta tämmöiselle lihaskestävyysharjoitukselle sauvaloikkien on 1,5 minuutista noin 2 minuuttiin, joka tarkoittaa sitä, että loikkia voi missään nimessä tehdä maksimaalisella tempolla, vaan ne pitää tehdä vähän rauhallisemmalla loikkimisella. Yleensä pitkillä matkoilla ihmisellä loppuu ensimmäisenä lihaskunto, ja se rajoittaa eniten sitä suorittamista, joten olisi hyväksi perustreenien yhteyteen tehdä ihan perusvattalihaksia, selkälihaksia, etunojapunnerruksia, leuanvetoja, joka kehittää sitä ylävartalon voimaa.